Yhden miehen ylivoima-aikaa. Pajuniemi. Vilppula. Vilppula. Pajuniemen paikka ja verkko heiluu. TPS ylivoimalla 2-1 johtoon. Lauri Pajuniemi antaa tykin laulaa. Ja se laulaa TPS. Ja olipa erinomaisesti pelattu tilanne. Pitkään pääsi TPS pelaamaan ylivoimalla. Tässä näin. Vilppula laittaa syöttönappi pohjaan ja keskustan läpi ja kabum. Tasan 14 minuuttia täyteen ottelu keskimmäisestä erästä ja Lauri Pajuniemi vie TPS ylivoimalla jälleen johtoon. Pajuniemi poikittaa Vilppulalle, joka hakee palautusta takaisin Pajuniemelle. Viivan kautta Larsson, sitten Pajuniemi ja siellä on! Neljäs TPS-maali tähän iltaan ja Lauri Pajuniemi jatkaa näitä loistavia maaleja. Katsokaa hyvänen aika sentään, mikä laukaus! Siitä vähän pientä tuuletusta ja näin TPS:n toinen ylivoima. Katsokaa nyt hyvänen aika sentään, mikä laukaus! Larsson malttaa viivalla, sitten Pajuniemi ja tolppa kilisee, maali kilisee, verkko heiluu vielä ensi viikollakin tämän laukauksen jälkeen. Ja kyllä on Sami Rajaniemi tässä kohtaa täysin avuton. Keskustaan pomppimaan Joe Piscola. Pelaa Pajuniemen vauhtiin. Lauri Pajuniemi jättää vielä toiselle puolelle. Siinä on hattutempo paikka ja se tulee tässä. Lauri Pajuniemi täräyttää kiekon sisään. Viides TPS-maali tähän otteluun. Ja onpahan loistavaa tarinaa kirjoittamassa tämä TPS-kultakypärä. Neljäs tehopiste tähän iltaan. Hatut pois päästä. Lauri silloin, kun se on helppoa. Se ei junnu ikäisenä junnuna. Pajuniemi on näitä hattutempuja värkkäillyt. Mutta tämä kuvissa nähtävä. Kolmas maali Pajuniemelle tähän iltaan sinetöi TPS Kultakypärän liigakauden ensimmäisen hattutempun. Juuso Pärssinen malttaa vielä katsoa.